Kuunteleva avoin keskustelu. Antaa tilaa sille nuorelle kertoa ne omat näkökulmat. Mikä ei niin kuin sanella, että nyt sun täytyy tehdä näin tai haluta tätä, vaan olla valmiina sille nuorelle. Monesti nämä nuoret, niin ne on niin kuin ollut vuosia kaikissa eri palveluissa tai jutellut kuraattorille tai opettajalle tai kenelle tahansa, mutta se, että ne on tottunut siihen keskustelemaan sitä niin sanottua liivalaapaa. Sen täytyy sen tunnustuksen liittyä johonkin sellaiseen asiaan, minkä se nuori pystyy tunnistamaan itsessään. Eli se kiinnittyy siihen niin kuin nuoreen itsensä jollakin tavalla, että se ei ole irrallinen. Ja siinä tulee, että pitää tuntea sitä nuorta, olla tavannut aikaisemmin ja keskustelu niin kuin useampaan otteeseen samasta asiasta. Jos sulla on joku rooli, niin se myöskin huomata, että nuorihan osaa niin kuin katsoa susta, että toi muuta bluffaa toi tyyppi. Me voidaan sitä käyttää jossain vaiheessa myös välineenä siihen, että miten me voidaan jalostaa sitä. Että miten me voidaan ohjata ja auttaa nuorta myös levittämään sitä kiinnostuksen kohdettaan. Ja sitten myös hyödyntämään sitä ehkä jossain toisessa asiassa. Ja mulla on aina se, että mä tykkään käteillä. Aina kun tullaan, niin mä tykkään, että ihmisten kanssa käteillään, kun niin kuin tullaan. Ja se on ehkä opittu tyyli, mutta käteillään ihmisen kanssa. Ja mä tapaan, katson silmiin. Aloitan keskustelun, rupean niin kuin sieltä pikkuhiljaa vetämään vastauksia. Että se ihan kohtaaminen on niin kuin semmoinen luontevin tapa. Että en niin kuin semmoiset, että sovin puhelimissa, vaikka ensimmäinen tapaaminen käytös puhelimessa ja mitä kuuluu ja mitä haluat. Ja jotkuthan käyttää tällaistakin. Mä haluaisin tehdä sen tilanteen mahdollisimman mutkattomaksi ja vaivattomaksi sille, että ollaan aika samalla tasolla sen kohdattavan nuoren kanssa. Että ei mun tarvii leikkiä auktoriteettia, jos sillä ei ole. Semmoista tarve. Se, että lähdetään tutustumiskierrokselle taloon. Se on semmoinen aika hyvä jäänmurtaja. Mä yritän sen tehdä, että luodaan siitä tapaamishetkestä jotenkin muuta kuin se kasvokkainen vaan silmiin tuijottaminen. Eli jos se on vaikka yläkoulun poika, niin heitetään samalla koripalloa. Tai sitten jos on nuoria, voi jännittää tosi paljon just se tapaaminen. Sitten ajetaan autolla. Ja sitten kun autolla ajatte ja katsotte samaan suuntaan ja kysytte ja juttelette ja muuta, se on ihan eri niin kuin situation. Ehkä ei silleen varsinaisesti hirveästi uuttakaan, vaan sitä, että sille omalla toiminnalla on vahvistusta tullut. Että on niin kuin toiminut oikein ja osannut. Että niin kuin kivaa tietää, että on osannut tehdä asioita oikein. Toki sille, että se vahvistamisen myötä sitten tulee myös sitä, että niitä keinoja. Ja ainahan kaikki uudet asiat, niin kuin mitä lukee niin kuin itse ammattikirjallisuudessa ja muualta, niin tuo aina siihen omaan työhön. Nuorta tukee se, että siinä on vertaisryhmä. Se, että on oikeasti ihmisiä, jotka on kiinnostunut sun asioista. Sitten nuorta tukee se, että hän oikeasti saa palautetta siitä toiminnastaan. Silloin kun me työntekijät siellä oltiin sinut, että voi vitsi, että työpäivää saadaan olla täällä saarassa ja tehdä näitä ruokia ja muuta, niin samalla sitten nuori sanoo siinä, että tämä voi niin kuin teille olla tämmöistä lepoa, mutta tämä on meidän ihan normipäivä, että koskaan mitään tekemistä tai ollaan jossain vaan grillaamassa jotain tai jossain notskilla ollaan. Se oikea suunta riippuu ihan siitä nuoresta, joten sen on oltava aina joka tapauksessa yksilölähtöistä. Toiselle nuorelle on ihan älyttömän iso kynnys vaikka syödä toisen edessä. Tai toinen tarvii opiskelupaikan korkeakoulusta. Tuntuu, että siinä ryhmässä luodaan semmoinen niin kuin hyvä ilmapiiri ja semmoinen tekemisen meininki. Niin sitten joko sitten minun etsivän nuorisotyön tekijän kanssa pystytään sitten niin kuin avautumaan, että no nyt me lähdetäänkin nyt tekemään näitä asioita. Ja rupeaa saa itsessään käyntiin semmoisen ajatuksen, että jatkoihin voisi vaikuttaa. Se tärkein tietenkin niin kuin on just se niin kuin, niin nuoriin tutustuminen. Eka kerralla, kun olin myönteisen tunnistamisen, ja itse asiassa kirjan sai ja sitä niin kuin rupesin peräämään, niin tälleen tajus, että hetkinen, että nyt tälle niin kuin on tullut nimi. Ja tätä on tutkittu, että se on, niin kuin, sillä, se on niin kuin sanoitettu se, minkälainen oma työote on ollut omasta mielestä. Myönteinen tunnistaminen on itse asiassa sellainen työote tai asenne, mikä on ollut aika paljon nuoriso-ohjaajille ja nuorisoalan ihmisille jo aikaisemmin. Mutta tavallaan se, että
se on keino, miten me tuodaan meidän omaa ammatillisuutta, voidaan perustella myös ulkopuolisille. Totta kai se on itselle tosi hyvä ohjenuora, että miten lähteä toimimaan ja mikä selkiyttää sitä omaa toimintatapaa, mutta myös se, että miten me voidaan viedä sitä työotetta myös ulkopuolelle ja miten tuoda sitä näkyväksi. Kaksi isoa ehkä. Auttaa itseä pysymään nuorassa ja sitten voidaan perustella sitä meidän toimintatapaa myös ulkopuolelle.